Eihän täällä ole ESS. Ei täällä tuu Red Bullia. Mitä helvettiä. Valmiia on kyllä. Herranen aika. Ei täällä oo. 2.80. Näkyykö pojaa? Joo. Kyllä. Kauhea ruuhka siiski. Siinä on pari Red Bullia, niin kyllä se siitä. Ja TV miksi? Keissi on hyvä. Hitaasti etenee jono, mutta ei se väliä. Kyllä ja päästään asialle. Omar karkkiusastolla. Täällähän sitä perhana on ollutkin. Mutta ei tää ole tavallisia. Ei. Ei hyvänen aika. Edelleen turvautetaan näihin. Mynttöniäkin voisi ostaa. Kyllä. Ja moro! Ja moro! Tuosta on motteet noin. Tuleeko sitten muuta? Ei muuta. Korttia vaan pesää tämmöstä. Korttia pesää? Pesää. Mm-hmm. Tukka pystyssä. Katuja asti eli juutus se ärkiä. Vittu kun olisi tajunnut, niin olisi voinut jättää kameran siihen ovelle kuvaamaan. Niin. Ja sitten yhden kaljavarkauksen. Niin poika on vaan kiinni ryysyistä. Mä sanoin, että kassa on tuo päin. Näytin sormella. Ja nyrkkiä helisti. Ei siinä mitään. Videon nimi oli kassa on tuo päin. Ja ei tullut tallenteita ärkiä sillä perikä. Mutta ilmeisesti kuukauden ilmaiset pulakahvet sain ärkioskata. Jes, 5/5. Näihin kuvio tunnelmiin loppu.